mennään tuosta eteenpäin. Tuossa on Kaaduksen Learn it, live it, share it slogan, josta päästään hienosti tuonne agendaan. Eli käydään läpi koulutuksessa, että mikä Kaadus on ja ketä me ollaan ja mistä tämä tulee. Sitten käydään se väriteoriapohja, sitten tuossa on värinkorjauksia ja hoitoa. Katsotaan vielä semmoinen niin kuin raapasu, mutta tässä kohtaa niin tosiaan tämän webinaarin aihe on se, että päästään vähän siihen värimaailmaan tutustumaan ja sitten noissa meidän live-koulutuksissa päästään vielä sitten ihan näkemään livenä, miltä se väri näyttää ja mitä sitten voidaan siellä kampaamossa tekniikoiden puolesta tehdä. Eli tässä Kaaduksen historiaa. Kaadushan on itse asiassa nyt tosiaan 120 vuotta vanha yritys, 1906 perustettu yritys, joka lähti Saksasta ja Ludwig Gegel, joka siellä perusti ensimmäisen salongin ja lähti tekemään noita hiusten kuivaajia, eli siitä on lähtenyt ja 74 Kaadus on liittynyt Vella Groupiin, joka sitten tietysti ehkä teki brändistä vielä isomman ja sitä jakelua moneen maahan. 85 on ollut 35 ja tänä päivänä hyvinkin laajasti worldwide, aina sieltä ihan Aasiaan saakka, että siellä on sitä pintaa ja historiaa ja asiantuntijuutta ja tutkimusta, että tämä koko niin kuin pitkä historia viittaa siihen, että ollaan tutkittu, ollaan tehty ja nähty se koko, voisinko sanoa, alan muutokset ja haasteet ja mahdollisuudet, eli ihan uudesta brändistä siinä mielessä ei ole kyse, mutta siinä mielessä ollaan tässä Suomessa ihanassa asemassa, että päästään taas jakamaan sitä kaadusosaamista, mikä siellä vahvasti on esillä ja jakamaan sitä teille kampaamoihin. No tuossa näette väriympyrän. Väriympyrähän voidaan jakaa, se voidaan värikolmioon tai se voidaan tässä kohtaa väriympyrää. Sitä on helppo lukea tässä Kaaduksella niin, että tuolla keskiössä, jossa on toi ruskea ympyrä, niin sieltä löytyy meidän 0. Eli kun kysytään, että miten väri on rakennettu ja mille pohjille se on tehnyt, niin siellä meidän keskiössä on se ruskea sävy. Eli jos ja kun tulee mieleen, että onko se lämmin vai onko se kylmä, niin tässä kohtaa se on siis molempia, eli neutraali. Eli riippuen mitä tehdään, mitä värejä täytetään, minkälaisia tummuksia havaitaan ja hallitaan, niin neutraalista lähdetään. Ja sitten lähdetään sieltä kautta viivan oikealta puolelta katsomaan niitä sävynumerointeja. Ja väriympyrähän auttaa aina, kun lähdetään värejä hakemaan ensimmäistä kertaa tai sitten asiakkaan kanssa, että mitä sävyjä sieltä hiuksesta löytyy ja mitä me taitetaan tai korostetaan. Väriympyrä toimii edelleenkin kaikkien ammattilaisten työvälineenä ja apuvälineenä auttaakseen rakentamaan värejä asiakkaalle. Ei välttämättä niin, että asiakas sanoo, että tuosta 9/8 vaikka ja sitten siitä tulee 9/8, vaan me tiedetään, että mitä siellä hiuksessa on, mitä me käytetään korostaakseen tai neutraloidakseen. Eli se on se meidän työväline. Käydään ihan nopeasti tässä kohtaa, eli meillä on 1 tuhka, 2 matta, 3 kulta, 7 ruskea, 4 kupari, 5 punainen, 9 helmiäisvioletti, 6 violetti, 8 sinihelmiäinen. Eli useasti tuolla vasemmassa alakulmassa on ne meidän ehkä Suomessa käytettyimmät sävyt, koska siellä me neutraloidaan ja korostetaan helmiäisyyttä ja pehmeitä pastellisävyjä.
joka tällä hetkellä myös on kauhean trendikästä. Toisessa vastapainossa oikealla kupari, ruskea, kulta, kaikki ihanat sävyt, joita sitten saadaan viedä ehkä vähän semmoisille rahkeammille asiakkaille, niin löytyy sitten upeasti sieltä erilaisia sävyreseptiikkoja. No tuossa vielä näette noi sävyt, mitä äsken tuossa kerrattiin, mutta tuossa on tummuudet. Ja useasti tämä meidän tummuuspohjat määrittää vähän sitä, varsinkin uudelleen, että jos on värinvaihtajia, että aina katson kartasta, että mistä se tummin sävy lähtee. Täältä se lähtee kakkosesta. Joskus se lähtee ykkösestä, ja silloin kun se lähtee kakkosesta, niin se vähän tekee heilautuksia siinä kolmosessa, nelosessa, eiks vaan? Ja omasta mielestäni juurikin toi tummuuspohja, niin kannattaa katsoa kartasta. Eli jos on esimerkiksi asiakkaalla käyttänyt vaikka 5-0, niin hakee sen, katsoo sieltä tummuuspohjasta, että minkälainen se 5-0 on, ja sitten lähtee hakemaan asiakkaalle sen tummuuspohjan, että minkälainen se asiakkaan lähtötilanne on siellä värikartassa, ja sitten sen jälkeen tummentamaan. Et se on tämmöinen vinkki vitonen silloin, kun vaihtaa tai hahmottaa asiakkaalle, joka ensimmäistä kertaa tulee esimerkiksi penkkiin, että missä väriskaalassa se on kyseisessä värisarjassa. No tummuus tosiaan on vasemmalla puolella, oikealla sitten ensimmäisenä kirjaimena on pääsävy ja sitten sekundaarisena on se vivahde. Eli näin tulkitaan karttaa ja kartan numerointeja. No, täällä on laitettu vaalennuspohjan tummuusasteen kaari. Tämä on eikö vaan semmoinen, että me kampaajat osataan, kun meidät tullaan herättämään koska tahansa. Ja tämä on se tietysti, mitä me tiedetään, että vaalennuksissa siellä esiin tulevat vivahteet ja varsinkin niin kuin kuluttajille ne heidän kokemat punapigmentit tulevat. Eli tässä väriskaalassa niin voidaan tulkita ja katsoa, että missä tummuudessa me mennään. Valennuskoulutuksessa nämä on erittäin tärkeät opetella ja katsoa, koska nämäkin myöskin vähän värisarjasta riippuen niin tulkitaan eri tavalla. Eli esimerkiksi siellä 7 pohjassa, niin täällä se on kelta-oranssi. Se saattaa olla jossain vaikka jo ihan oranssi. Eli jos käytetään 7, niin se onkin ihan vaikka jo oranssi, ja täällä kaaduksella se on keltaoranssi, eli sieltä tulee jo pikkusen sitä keltaisuutta läpi. Kaikkein haastavinhan on värin määrityksissä juuri se 6 ja 7 tummuus, eikö vaan? Eli kuinka paljon taitetaan sitä oranssisuutta ja punaisuutta sieltä hiuksesta veksi. Mutta tämä auttaa muistuttelemaan meitä siitä, että taittosävyissä, minkälainen se pohja pitää olla, jotta me saavutetaan niitä vaaleita ja neutraaleja sävyjä. Tämä on äärimmäisen juurikin hyvä kartta siihen, että mikä se neutraloiva sävy on. Eli tuolla kun katsottiin väriympyrässä ne helmiäiset, sinisyydet, tuhkat, violetit, eli millä pohjalla meidän hius on, niin käytetään sitten neutraloivia sävyjä. Ja omasta mielestäni aina noi violetit tietenkin on niitä ihania helmiäisyyksiä, mutta mitä enemmän hiuksessa esiintyy sitä keltaoranssia, niin siellä se sininen tulee sitten meille matkaan ja käytetään niitä tuhkasävyjä. Näin sieltä sävyvalikoima löytyy tuosta teidän edestä ja värikartathan meillä on käytössä siellä, josta sitten on vähän eri järjestyksessä tämänhetkisessä kartassa. Tämä PowerPointilla oleva on omasta mielestäni koulutuskäytössä hyvin selkeä. Eli sieltä yläpilarista löytyy ne sävyt
ja sitten lähdetään tummuusasteittain aina sieltä ylhäältä alaspäin ja katsomaan, että mitä sävyjä sieltä löytyy. Ja tämä on semmoinen hyvä työväline, apuväline, että silloin kun te valitsette esimerkiksi värejä, että mitä värejä käytän tai haluan tai tilaan tai katson sitten, että nämä olisi upeita sitten sinne mun liikekäyttöön, niin henkilökohtaisesti huomaan tietenkin, että niitä omia suosikkeja on sinne tullut ja useasti ne asiakaskunnassa, asiakaspinnassa niin me tiedetään, että mun asiakkaat käyttävät noin viileitä sävyjä tai nyt ollaan uskallettu mennä sinne lämpöiseen suuntaan, niin mulle nämä koodissa esimerkiksi nämä 3 kutoset ja 3 seiskat ja 3 kasit on ollut sellaisia, jotka on trendannut ja joita uskallettu nyt vähän käyttää. Eli voidaan sitä lämpöä hieman sinne hiukseen turvallisesti tuoda. Ja toisinpäin sitten nämä upeat murretut kuparit, jotka siellä 4.1 esimerkiksi otan sieltä tuommoinen kylmä lämpöyhdistelmä esimerkkinä, joissa sitten saadaan jo valmiiksi sellaisia sävyjä, joita sitten voidaan suoraan asiakkaalle laittaa ja todeta, että mitse, että sieltä tulee erilaisia vivahteita esille, koska reseptiikka on tehty teille valmiiksi. Ilman muuta aina on niin, että hiuksessa on erilaisia kohtia ja erilaisia tummuusasteita ja näin, ja sitten me voidaan sitä kautta asiakkaalle räätälöidä tyybivärin ja latvan sävyn, mutta tämä auttaa hyvin teitä sitten sen värin valinnan kanssa, että mitä, minne ja minkälaisia tummuusasteita sieltä sävyistä löytyy. No kuten tuossa alussa sanoin, väriympyrästä löytyy niitä helmiäisiä ja senre, eli noita tommosia silver grey helmiäisvioletteja siellä oikeassa yläkulmassa on ihanasti erilaisia helmiäisen sävyjä, joita olen käyttänyt ja testannut, ja niistä tulee varsin ihania ja upeita sävyjä asiakaskunnallemme. No ihan siellä sitten alhaalla löytyy miksit. Ja miksit sitten on niitä kampaajan taikasauvoja, joilla voidaan täyttää, joilla voidaan muokata omia reseptejä ja tehdä niistä siinä kohtaa sitten täyteläinen, upea, vivahteikas ja oma räätälöity väriresepti asiakkaille. Esimerkiksi otan tuota 065 ja kautta 03 ja kautta 43. Esimerkiksi niillä voidaan sitten täyttää joko punaisuutta tai kuparisuutta sinne sävytykseen ja kevytsävyihin ja kestoväreihin. Tässä tulikin mainittua, eli tästä kartan luvusta, eli nuo violetit pallot, jotka löytyy tuosta kartasta, niin ne on kestovärejä siellä, ja oranssit pallot on sitten niitä kevytvärejä. Ja sitten teiltä löytyy vielä semmoinen, voisinko sanoa, tuommoinen M-kirjain, vähän tämmöinen erilainen huomio, plus sitten semmoisia puna-oransseja palleja sieltä kartasta, eli muutamat huomiot kartan luvusta. Eli siellä on 5 sävyä on näitä peittokykysävyjä, jotka löytyy sitten sieltä ammonia free, ne tulee tuossa, eli jossa on vähän enemmän peittokykyä, eli ne on sitten tuolla tuommoisessa puna-oranssipallurassa, ja sitten tämä M-kirjain on noissa micro reds, eli tarkoittaa sitä, että siellä on tuommoinen täyteläisempi, punaisempi pigmentti, joka tehostaa punaisen sävyn hehkua. Eli jos ja kun siellä on erilaisia muitakin palluroita kuin se violetti ja oranssi, niin siellä alhaalla löytyy sitten se selite, että mikä pallura siellä oli käytössä, ja sitten vielä saatte sen lisäominaisuuden kyseiseen sävyyn.
No tämä on äärimmäisen ihana ja upea tapa esitellä väriä. Tuo e-book löytyy verkkosivusta, eli Kaadus Professional. Eli jos ja kun menette tuonne www.kaadusprofessional.com, niin te löydätte sieltä Education-osiosta erilaisia tekniikkavinkkejä. Ja nämä tekniikkavinkit ovat myös meidän koulutuksessa esillä, eli tuolla väriosioissa käydään siellä, pääsette itse toteuttamaan omalle mallilleen ajankohtaisen sävyn näiden ohjeiden mukaisesti. Eli sieltä löytyy muun muassa tuo Satin Blonde, Soft Auburn, Timeless Blonde ja Strawberry Blonde muun muassa värivaihtoehtoina. Voit toki aina laittaa omaa maustetta mukaan, mutta sieltä näette valmiita juttuja ja valmiita reseptiikkoja upeisiin värionnistumisiin. Eli käykää ihmeessä kurkkaamassa ja oppimassa tekniikoista. Ja tietenkin, mikä ihaninta, niin voitte tulla mun kanssa live-koulutuksiin värjäilemään. No sitten Kaadus on myös tehnyt tällaisen Digital Shade Chartin, eli tämä löytyy appina. Eli semmoinen kuin Kaadus Professional Shade App, josta löytyy nämä kaikki sävyt, kesto ja kevyt värissä, joissa näkyy, että kummasta värikategoriassa se on ja miltä se näyttää. Ja sitten siellä on vielä toi konversaatio-opas, joka tarkoittaa siis sitä, että jos teillä on ollut jonkun toisen värisarjan, vaikka 10/6, eli mikä olisi vastaava sitten siellä Kaaduksella. Tällä hetkellä se on englanniksi, eli valitkaa kieleksi Great Britain, niin silloin sitten pääsette englanninkieliseen versioon kiinni. Ja tämä on mukava työväline kurkata, että hetkinen, että mitä meillä siellä kupareissa nyt kevytvärissä olikaan, jos ei karttaa nyt siinä juuri ole tai haluaa vielä vähän nähdä, että miltä se sävyvivahde näyttää. Eli löytyy tosiaan sieltä appista, varsinkin tuolla Apple App Storessa niin löytyy nopeasti. Google Playssä oli vielä joitain ongelmia, mutta tulossa, mutta varsinkin Omena-puhelimista jo hyvin toimivaa löytyvä. No tuossa on sitten nuo värivalikoimat, johon viittasinkin. Eli kestoväri siellä violetissa ulkoasussa, 100% harmaiden peitto ja maksimissaan 5 asteen vaalennuskyky värillä, erikoisvaalennussävyillä. Sieltä löytyy 129 sävyä, eli on aika laaja sävyvalikoima ja varmasti löytyy jokaisen käyttäjän makuun erilaisia sävyvaihtoehtoja. Aina sieltä 2 tummuudesta sinne 10 ja sitten 12 ne erikoisvaalennussävyt. No sitten sieltä löytyy demi-permanent eli näin tuttavallisemmin kevyt väri, ammonia free eli ammoniakiton kevyt väri, jolla saavutetaan 50% harmaiden peitto ja tästä löytyy sitten 51 sävyä ja upea mahtava kiilto, mikä näillä saavutetaan ja nimenomaan olen työstänyt näillä niitä vivahteikkaita sävyluonteita sinne erilaisiin väripalveluihin. Ja kuten tuossa mainitsin, niin tämä värimääritys, tämä näyttää punaiselta, tosiaan toi punaisessa ulkokuoressa kartongissa löytyy, mutta tosiaan kartan se pallura oli semmoinen puna-oranssi. Täältä 70% harmaiden peitto, eli siellä on korotettu harmaiden peitto noihin, ehkä sanoisinko väripalveluihin, vähän jotkuthan puhuu näistä harmaiden peittosävyistä, niin tämmöisen väripalveluna, väripesuina, eli sieltä sitten saadaan häivytettyä niitä vähän, voisinko sanoa, voimakkaammin karkeampia ja harmaimpia hiuksia, jotka siellä hiuksessa sitten kiiltelee. Ihania upeita 07 sävyjä, eli siellä kautta 07, 0 tulee se
peittokyky ja 7 eli täyttää vähän sitä sävyluonnetta, joka harmaista useasti puuttuu, että kun me lähdetään ihan tuommoista valkoista harmaata hiusta värjäilemään, kun sieltä puuttuu kaikki pigmentit, niin se 7 antaa sitä täyteläisyyttä ja se hienosti haalistuu sitten sieltä niin kuin samassa ruskeassa sävyssä, eli pehmeämpi tyvikasvu. Ja sitten meillä on upeat Color Tunne Express Blonde Toners. Ja nämä on niitä, mistä varmasti olen jauhanut monelle ja tuonut esille nämä upeat Express Blonde Tonerit, jotka ovat tätä päivää. Eli saavutetaan niitä upeita, heleitä, loistavia on se sitten raidotusten päälle, on se palajaas, on se sitten ihan oma sävytyspalvelunsa, niin saadaan niitä taittoja ja vivahteita asiakkaille, jotka ovat siellä pohjalta 7 ylöspäin. Puhutaan niistä ehdottomasti vielä tässä lisää. No sitten päästään sinne vähän purasemaan sitä vaalenusainekategoriaa. Sieltä löytyy True Blondes ja Light Blacks. Ja tuo True Blondes eli Hydro Protection, siellä on kosteutta mukana samalla kun me vaalennetaan ja poistetaan hiuksesta pigmenttejä, on ne sitten keinotekoisia tai hiuksen omaa melaniinia. Eli tämä on niin sanotusti hyvällä tavalla perussaturi, tämä True Blondes, eli kaikkiin väripalveluihin ja kaikkiin hapetteisiin. Hiuspohjassa tietenkin meillä on täällä Suomessa Tukes valvoo, että se on ja ohjeistaa, että se on 6%, joka sinne hiuspohja-alueelle saadaan maksimissaan viedä, mutta muuten kaikille hapetteille käyvä. Sekoitussuhteet tulee tuossa vielä, mutta mainitsen jo tässä, että sitä voi vähän omaan makuun heilutella sieltä 1:1, toista 1:2, eli riippuu minkälaista massaa haluaa siinä tehdä ja mitä väripalvelua tekee, että onko se tyybivalennus vai onko se sitten pituuksien tuommoinen purku, niin sitten voi siinä vähän katsoa, että onko se 1:2, joka on vähän tietysti juoksevampaa kuin 1:1,5. Voidaan käyttää kaikkien pleksien joukossa ja saa laittaa pleksejä joukkoon. No sitten meillä on oma light plex, jossa se pleksi on siellä joukossa, eli jo tehty tonne vaalennusaineen joukkoon, eli pleksiteknologia, joka tuo muun muassa omenahappoa sinne, joka tekee hiuksesta kosteutetun, vahvemman ja purkaa turvallisemmin sitä vaalennusaineen joukossa sitä pigmenttiä ulos hiuksesta. Saadaan sitä kautta semmoinen niin kuin hellävaraisesti kuoriva, puhdistava ja vaalentava tuote ja saavutetaan tosiaan 7 vaalennusasteen teho myös tällä light plexillä ja soveltuu nimenomaan ehkä niin kuin monivärjättyihin ja näihin purkutöihin. Henkilökohtaisesti olen käyttänyt aika paljonkin light plexia, koska omassa asiakaskunnassa selkeästi on niitä asiakkaita, joilla ollaan sitten kerrostettu erilaisia sävyjä ja sitten puhdistetaan pintaa ja taas sitten sävytetään toisella tuotteella. Tuohon light plexiin on tuo numero 2, eli vahvistava in-salon treatment, jolla sitten voidaan ja saadaan viimeistellä se vaalennustyö, joka vahvistaa hiusta ja vähentää 97% vaurioista, jotka on muodostunut siinä vaalennuksen yhteydessä. Eli tämä kompo yhdessä niin tekee sen, että saavutetaan sitten se onnistunut vaalennusprosessi. No sieltä vaalennukset, varma valinta molemmissa tapauksissa vaalennustuotteet, eli on se sitten True Blondes tai sitten Light Plex ja vaikutusaika näissä on maksimissaan 50 minuuttiin saakka. Eli riippuen siitä työstä, mitä lähdette tekemään, niin tarkkailemalla, seurailemalla ja vaikutusaika sinne 50 minuuttiin saakka, että sitten aine on tehnyt tehtävänsä
yleensä, eikä tämän jälkeen enää sitten vaaleta hiusta. Että jos tarvitsee lisää vaalennuskykyä ja tehoa, niin sitten toistaa palvelu. Tässä on annettu esimerkkejä hapetteiden käytöstä, eli on-scalp ja off-scalp, eli pienet hapetteet voivat myöskin saada aikaiseksi tämmöisiä pehmeämpiä vaalennuspesuja, esimerkiksi 1,9 tai 4%, 6%, niin saadaan niillä jo tehokkaita vaalennuksia aikaiseksi, mutta sitten kun mennään sinne, voisinko sanoa oikein kunnon purkutöihin, niin sitten 6% ylöspäin, mutta varmaan tällä hetkellä se trendi on, että käytetään pienempiä hapetteita ja annetaan sen vaalennustuotteen siellä tehdä tehtävänsä ja päästään tarkkailemaan hiusta prosessin aikana. Mutta jos ja kun on kiire tai isoja töitä, niin voi nostaa hapetetta. No sitten mennään niihin käyttöominaisuuksiin. Ihan sen verran muuten tästä sanon heti, että meidän piti lisätä, mutta näköjään jäänyt. Eli hapeten vahvuuksista siellä on 3%:sta 12. Eli 3–12% löytyy hapeten vahvuudet, sekoitussuhde 1:1. Tuolta vaalennuksista, aina kun nostetaan sitä hapeten vahvuutta, niin sitten tietysti vaalennetaan pohjaan, eli 6, 9 ja 12, niin tietenkin jo liftaa sitä pohjaa siellä, ja se 3% on tietenkin näihin tummennuksiin tai saman tummuusasteisiin töihin. Eli jos ja kun meillä täällä Suomen maassa enemmän tai vähemmän tehdään niitä tummennuksia, syvennyksiä, niin 3% sinne. Vaikutusaika 30–40 minuuttia, riippuu mitä tehdään. Normaalitöissä 30, jos me vaalennetaan, liftataan pohjaan, niin sinne 40 minuuttiin saakka. Lämmönkäyttö on sallittua, jos ja kun haluatte nopeuttaa prosessia, niin sekaaduksella on mahdollista. Tässä toi microREDS on laitettu tuohon huomiona, eli useasti kun tehdään näitä tosi räikeitä punaisia, niin siinä käytän sitä 35 minuuttia, eli annan sen vielä sen 5 minuuttia punaisen kunnolla tekeytyä. Punaiset joskus vaatii vähän korkeampaa hapetetta, riippuu mitä tehdään, ja useasti tästä tulee se kysymys, että miten noiden punaisten kanssa, niin kannattaa katsoa sitä pohjaa, että jos on hyvinkin vaalea hius, niin silloin käytän 3%, mutta jos haluan purkutehoa tai semmoista niin kuin purentaa sinne, niin voi nostaa 6:lle. Harmaiden peitossa sama juttu, eli riippuu siitä hiuksen vahvuudesta. Eli jos on rautalanka kyseessä, niin voi ja saa nostaa sinne 6:een ja purra sitä tavallaan pintaa vähän paremmin hapetteella. Mutta jos on kyse hennosta hiuksesta, niin 3% riittää. No sitten mun uudeksi suosikiksi nousseet Special Blondet. Ja olen tosi paljon käyttänyt näitä 12-sarjan tuotteita, varsinkin tuommoisissa pehmeissä blondeissa, joka nyt on trendikästä ja halutaan pehmeämpää vaalennuskykyä ja tehoa, niin silloin siellä Special Blonde puolella löytyy teille 7 sävyä, jotka sitten nostaa 4–5 astetta sitä hiusta vaaleampaan suuntaan. Tässä on annettu nämä ääriesimerkit, eli 9 ja 12%, joilla saadaan ja saavutetaan sitä tehokkaampaa vaalennuskykyä, mutta joskus olen käyttänyt hyväkseni pienempiä hapetteita, jos kyse on sitten ainoastaan tämmöistä niin kuin 7–8 pohjasta ja mennään sinne 9 esimerkiksi, niin totta kai pienempiäkin voi käyttää, mutta mitä enemmän tarvitaan sitä liftaustehoa ja purentakykyä, niin sitten vaan nostetaan sitä hapetetehoa.
taittavina tuotteina. Siellä on aika paljonkin sitä 12.1, 12.16, 12.61, 12.81, 12.89 ja 12.96. Ja vaikutusaika sinne 50 minuuttiin saakka, niin silloin väri on tehnyt tehtävänsä ja vaalennuskyky saavutettu. Myös tässä vähän sama juttu, että käytän useasti siellä 55 minuuttia, että varmistan, että kaikki siniset ja taittavat pigmentit ovat sinne tulleet ihan vaan siitä syystä, että varmasti väri on vaalentunut ja taittunut. No sitten siellä demi-permanent color eli ammoniakiton sävytys värin täyttöihin, hiuksen sävytyksiin, semmoisiin pehmeämpiin peittotöihin. Tässä meillä on sekoitussuhde 1:2 ja hapetteina löytyy 1,9 ja 4% hapete. Eli riippuu mitä tehdään. Eli jos meillä on esimerkiksi tämmöinen asiakas, joka haluaa sävytyspalvelun, voidaan viedä kuivaan hiukseen 1:2 ja antaa vaikuttaa siellä 20, joskus annan 25 minuuttia vaikuttaa, jos on harmaita siinä, mutta ohjesääntö sanoo 20 minuuttia. Siihen mennessä on väripigmentit kehittyneet ja saavutetaan sitä peittokykyä. Mulla on tämmöinen joku omassa päässä, että aina haluan laittaa pari minuuttia lisää vaan varmistaakseni, että hius on saavuttanut sen maksimaalisen peittokyvyn. Jos meillä on kostea hius, niin semmoinen 15-20 minuuttia riittää. Ja tietenkin tämmöiset rakennekäsittelyjen suoristuspalveluiden jälkeen niin 10 minuuttia riittää, koska hiushan on siellä auki jo valmiiksi. Eli kun tulee kysymyksiä varsinkin nyt rakennekäsittelyjen jälkeen olevista tuotteista, voiko käyttää, saako käyttää, niin ehdottomasti tämä demi-permanent eli kevyt väri on meille tehty näiden palveluiden päätteeksi ja soveltuu käytettäväksi myös rakennepalvelujen jälkeen. No kesto tuossa on laitettu jopa 24 pesua ja tietenkin aina muistetaan, että kun siellä on hapete kyseessä, niin mehän aina vähän muutetaan sitä väriä ilman muuta sinne, että tässä niin kuin viitataan siihen, että siellä sitä sävyä on jäljellä vielä, mutta tämmöinen niin kuin asiakas, joka vaihtelee usein sävyjänsä, niin esimerkiksi tämä demi-permanent on tosi hyvä tuote sinne värien vaihtelemiseen ja uudelleen sävytyksiin. No sitten oli ne extra peittosävyt, eli demi-permanent color extra coverage, eli saadaan jopa 70% harmaiden peittoa ja sama juttu me saadaan sieltä vähän lisäpotkua ja kykyä ja tässä se 4% hapete on ehdottomasti se suositeltava hapetevahvuus. Muuten ihan sen verran äskeiseen slaidiin vielä viitaten, eli tuo 1,9, niin siellä on sanotaan enemmän läpikuultavuutta ja 4% sitten hapettaa voimakkaammin pigmenttejä ja siitä saadaan sitä lisäpeittokykyä. Eli tässä sama huomiona, eli sen takia tässä sanotaan tuo 4% hapete, että me varmasti saadaan sinne peittokykyä ja tehoa. Ja siellä löytyy se 0,7, niin kuin tuossa mainitsinkin, joka antaa vielä sitä lisätäyttöä sinne väripalveluihin. Ja lämmönkäyttö myös tässä on sallittua, jos haluaa tehdä tämmöisen nopeamman väripalvelun. No sitten nämä ihanat Color Tunet Express Blonde Tonerit, mistä puhuinkin tuossa, värit, jotka soveltuvat näihin raidoitusten, vaalennusten, erilaisten balayage-tekniikoiden jälkeen käytettäväksi palveluksi. Ja täältä löytyy 6 sävyä. Meillä on tällä hetkellä myynnissä 5, että älkää hämääntykö siitä, että toi kautta 81 toi Silver on siellä vielä tulematta, mutta tällä hetkellä löytyy nämä upeat 5 sävyä, kerrotaan ne kohta. Ja nämä Express-sävyt tosiaan on aivan loistavat työkalut teille silloin, kun te teette erilaisia keltaisuuden neutralointeja tai sävytyksiä.
on ne sitten vaalennustöitä tosiaan tai niitä raidotuksia, niin kuin tuossa todettu. Vaikutusaika 10 minuuttiin saakka. Se voi olla lyhyempikin, mutta huomasin, että semmoinen niin kuin 5 minuutin jälkeen tyypillisesti alkaa havaitsemaan sitä tehokkaampaa sävytystä siellä, mutta jos joku haluaa ihan kiillotuksen, niin muutama minuuttikin saattaa riittää, riippuen kuinka huokoinen tai auki se hius siinä kohtaa on. Kosteisiin hiuksiin äärimmäisen helppo levittää, eli mä käytän tästä, voisinko sanoa, kuppitekniikkaa, eli tarkoitan sitä, että kaadan ihan sen värimassan melkein siihen päälle, jos teen jonkun pituuden tai rajoitusten jälkeen sävytteitä, mutta isolla pensselillä esimerkiksi on helppo levittää sinne pesupaikalla, nopeasti saavutetaan sitten se tehokas taitto. Ja sekoitussuhde 1:2 ja suositeltava hapete tässä on 1,9. Tuossa on laitettu sulkeissa toi 4%, silloin jos haluaa tehdä näitä pace break-palveluita, tai sitten siellä on, voisinko sanoa, tämmöinen intensiivisempi keltainen pigmentti. Eli jos olette käynyt kurkkaamassa meidän trendi-julkaisua, sieltä löytyy Cloud Dancer, johon on tehnyt ton seinän valkoisen hiuksen, niin siinä käytiin 4%, koska oli tosi karkea hius ja haluttiin ihan täysin seinän valkoinen hius. Eli silloin, jos me tarvitaan lisäpurentakykyä, niin ne voitte käyttää. Mutta että 4% tosiaan jo hieman saattaa raidotuksessa ehkä vähän liftata jo pohjaa. Ei välttämättä, mutta joissain hennoissa hiuksissa, eli sen takia se 1,9 on se suositeltava. No sitten tuo Instant Metal Protection teknologia. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa näissä sävyissä sitä, että jos hiuksessa on mineraaleja, jos hiuksessa on kertymiä, suoraväripigmenttejä, jotka heittäisivät sitä sävyä johonkin epätoivottuun lopputulokseen, niin tämä Metal Instant Protection neutraloi sitä mineraaleja siellä hiuksessa. Eli aivan loistava työkalu, että jos te ette ole tienneet tai jos tulee hupsideisi yhtäkkisiä tämmöisiä yllätyksiä, niin tämä Instant Protection on niin sanotusti teidän safe zone siellä. Eli se pystyy myös sävyttämään ja läpäisemään. Se käytännössä tekee neutraloinnin niille mineraaleille ja pystyy sävyttämään hiuksen sellaiseksi, kun te olette ajatelleet. Eli tämä tavallaan on se teidän niin kuin myöskin työkalu niille blondeille, joille saattaa se sävy tehdä pientä kepposta, eli huomaatte pesupaikalla, että hetkinen, että nyt onkin käynyt sellainen tilanne, että täällä on jotain kertymää latavassa. Eli tämä Instant Metal Protection on teidän hyvällä tavalla kaveri siellä. Mitä sävyjä sieltä löytyy? Eli siellähän ei ole tummuusastetta, eli huomaatte, että vasemmalla ennen kauttaviivaa ei ole mitään, eli silloin se tummuus määrittyy sen pohjan mukaan, mikä tummuus teillä siellä hiuksessa on. Eli jos siellä on 7, 8, 9 tai 10, niin se sävyttää siihen pohjalle kyseisen sävyn. Esimerkiksi tämä on aivan loistava tämä 05. Tämä on semmoinen, kun tuossa on Natural Violet, niin siitä tulee semmoinen laventelin pinkki, aivan mahtava metallin violetin laventelin sävy ja siellä saatte semmoisen hyvinkin rohkeamman vaalean pinkkilaventelin tehtyä. Toki käytän sitä hyväkseni, sekoitan sitä esimerkiksi kautta ykkösen joukkoon, jos haluan vaan ainoastaan sen semmoisen pienen vaaleanpunavivahteen. Eli sieltä voitte kokeilla ja leikkiä, toi on ihana toi 06 siellä. No sitten nythän on trendannut tämmöiset hiekan sävyiset vaaleat ja siihen tämä 07 on upea sävy. Eli jos joku asiakas haluaa luonnollisempaa vaaleaa, hius on sanotaan tuommoinen aika blondi ja halutaan turvallista hiekan sävyä, niin sieltä 07 on sellainen sävy, jonka voi suoraan laittaa tai sekoittaa jonkun toisen sävyn kanssa.
No sitten tämä kautta yksi on varmasti kaikkien meidän kampaajien kestosävy, eli silloin kun haetaan sitä tehokasta taittoa varsinkin, jos on vähän jo oranssihtavaa pohjaa siellä, eli tämmöiseen vähän tummempaa pohjaa tai sitten ihan puhtaasti siihen viileän vaaleaan. No ihan viileätä vaaleata saa suoraan kautta 19. Eli se on teidän valmis resepti silloin, kun halutaan neutraali hius. Eli tuo 1 ja 9, eli Ash Cendre tekee teille sen upean neutraalin taiton silloin, kun hiusta ei välttämättä haluta harmaaksi, violetiksi tai siniseksi. Eli kautta 19 toimii silloin siellä upeana täyttö- ja neutraali sävytyksenä. No sitten tämä 6-9 toimii teille enemmän jo sinne harmaa silveripuolella. Ja kuten sanoin, että sitten meillä on harmaa ihan toi kautta 8-1. Mutta tällä hetkellä toi harmain sävy on toi kautta 6-9, että näille niin sanotusti ihan kaikkein viileimmälle, niin sekoittelen kautta 1 ja kautta 6-9, niin saavutetaan varmasti jo semmoinen hopeinen sävy hiukseen. Eli nämä, ja tässä taitaa olla ihana hyvä pakettikin, että jos ja kun haluatte testata ja kokeilla näiden tehoja, niin nämä ovat kyllä sellaisia, joista helposti pääsee kiinni ja pääsee taittelemaan epätoivottuja lämpimiä sävyjä. No tässä on vähän puhuttu tuosta gray coverage. Tuossa sanoinkin, että 3 on tietenkin siellä Suomen olosuhteissa tämmöisessä kandihiuksessa niin myös käytettävää. Tässä on vähän tämmöinen vahvempi hiuslaatu. Selkeästi huomaatte, että karkea, paksu, niin tässä on käytetty 6% HPT. Ja tässähän sanoin, että seuraavan sävyperheiden kanssa ei tarvitse sekoittaa luonnonsävy, totta kai kautta 3, mutta näitä tällaisia enemmän harmaiden peittoa sisältäviä sävyjä siellä on kautta 03, kautta 07 ja kautta 77. Eli tuossa 7 on myöskin sitä extra coverage-sävytystä. Eli siitä syystä niin siihen ei tarvitse enää lisätä nollaa, ellei sitten itse halua rakentaa tällaisen sävyluonteen. Ja tässä vaikka siinä lukee, että käytä aina 6%, niin tämä tarkoittaa nimenomaan tämmöisiä karkeita, harmaita hiuksia. Sen verran, että tässä on tosiaan laitettu niin kuin semmoinen klassinen esimerkki karkeasta, paksusta, lasimaisesta, harmaasta hiuksesta. Mutta nythän me ollaan huomattu meidän markkinalla, että meillähän on semmoinen, niin kuin, mä kutsun sitä pumpulihiukseksi, joka on hentorakenteinen, mutta se on vaan menettänyt pigmenttinsä. Eli tämmöisiin tapauksiin niin voitte käyttää turvallisesti 3% ja silloin se ei liftaa pohjaa. Eli tämä on se niin sanotusti klassinen harmaa väriresepti esimerkki. No joo, tässä vielä annettu tällainen ohjeistus siitä, tämä menee vähän tuonne meidän valennuskoulutuksen puolelle, mutta vähän, että miltä hius näyttää, kun joko se on sävytetty tai se on vaalennettu, eli se keltainen pigmentti on tosi herkästi siellä pesupaikalla vielä, ja sitten kun ollaan neutraloitu ja neutraloidaan kuivataan hius, se saattaa näyttää hyvinkin erilaiselta. Eli tähän on otettu vaan tämmöinen aspekti, että älkää pesupaikalla pelästykö, tai toisinpäin, että jos sävy näyttää vähän harmahtavalta, niin kuivatkaa vaikka joku osa ja katsokaa, että miten kävi. No sitten hei, tästä viimeiseksi kirsikkana kakun pohjalla on annettu teille erilaisia sävytystuotemahdollisuuksia. Eli jos ja kun tosiaan puhuttiin niistä Colortune Express Blonde Tonerista, nehän on valmiiksi jo teille tuotteita, jotka on tehty sävytyspalveluihin, mutta myös siellä demi- ja varsinkin kevytväritöissä voidaan käyttää myös kestoväri pigmenttiä sävytystuotteena.
Tietenkin tuolla demi-permanent on selvä, siellä kevytväri sanookin 1:2, 4 tai 1,9% hapetteiden kanssa, mutta 1,9 tietenkin jo on siellä valmiiksi sävy, mutta jos teillä on vaikka semmoinen, että te rakastutte nyt johonkin sävyyn, joka löytyy vaan kestoväristä ja katsotte, että upea sävy, mutta voi vitsi, se on kestosta. Te voitte tehdä kestoväripigmentillä myös sävytystä. Eli käytätte sekoitussuhde 1:1 ja hapete 1,9. Ja tämä on esimerkiksi semmoinen, mitä olen käyttänyt muutamissa väritöissä, jossa olen huomannut, että se hius on aika paksu tai se keltainen pigmentti on aika tiukka. Eli jos yhtään tulee sellainen olo, että vaalennuksen jälkeen hetkinen, että keltainen pigmentti on edelleen aika voimakas, niin tiedän, että mä en välttämättä pääse ehkä sitten Express Tonerilla tai Demillä sitä neutraloimaan, niin mä oon ottanut sitä kestoväripigmentistä, vienyt 1:2 pienellä prosentilla ja antanut pesupaikalla vaikuttaa seurailemalla ja huuhdellut pois. Ja sillä mä oon päässyt tavallaan puremaan paremmin siihen pigmenttiin. Eli se on ihan sallittua tehdä, emme sitä kiellä, jos ja kun tällainen tilanne tulee. Vaikutusaika tietenkin näissä tapauksissa on tarkkailemalla. En jättäisi asiakasta pesupaikalle, vaan seurailemalla. Vähän kurkkaisin hanskalla, mitä siellä hiuksessa tapahtuu. Ja tämän jälkeen huuhtelen vedellä ja shampoo-pesu päälle. No sitten on puhuttu näistä tämmöisistä kiiltopalveluista ja varsinkin on paljon kysytty, että millä saa sitten tämmöisiä niin kuin glaze ja glossy kiiltopalveluita. Ja meillä on tämän kaltainen tuote tuolla hoitopuolella kuin Post Treatment. Se löytyy Color Radiance Post Treatment litraisena tuotteena, vain ammattikäyttöön oleva, joka siis käytännössä, mitä se tekee, niin laskee sitä värin pH-arvoa, jolloin se ei liftaa yhtään sitä olemassa olevaa pigmenttiä. Eli jos me nyt ajatellaan, että normaalisti miten hapetevärit toimivat, niin nehän nostaa alkaaliseksi hyvin voimakkaasti sitä pintaa ja hiusta silloin, kun me viedään hapettuvia pigmenttejä sisälle. No okei, me tiedetään, että se saattaa tehdä sen, että se saattaa liftata vähän sitä pohjaa puoliastetta, jolloin me apua, että se nostaakin meille vähän lämpöä. No siitä syystä niin kaikki tämmöiset happamat sävyt ja tämmöiset kiiltopalvelut on tällä hetkellä hyvinkin suosittuja, koska me ei haluta sitä liftausta, niin täältä te pystytte sen tekemään. Eli jos me käytetään vaikka kestoväripuolelta, vaikka otetaan 10/6, se on varmaan aika semmoinen käytetty sävy, niin laitetaan 1/10/6 sieltä kestoväristä, käytetään 1 tätä Colorance Post Color Treatmentia ja 1/1,9 hapetetta. Jos tuntuu siltä, niin siihen voi laittaa myöskin 4% hapetteen, että jos haluaa vähän lisää purentakykyä, koska se Post Treatment joka tapauksessa laskee sitä alkaalipitoisuutta. Sekoitetaan nämä yhteen, viedään sinne hiukseen, maksimiaika up to 10 minutes, eli 10 minuuttiin saakka tarkkaillaan, ja se kiillottaa ja sävyttää. Totta kai silloin me puhutaan peittokyvystä, ehkä 30, 40, 50, riippuu vähän siitä hiuslaadusta, kuinka auki se hius on, ja siellä me saadaan upea sävypalvelu, joka ei tummenna sitä hiusta, eikö vaan? No sitten jos me halutaan ihan puhtaasti tämmöistä niin kuin kiiltoa, että asiakkaalla on vaikka ihana ruskea täyteläinen sävy siellä, mutta se on vaan kiilloton. Eli tehdään vaikka joku tyviväri sinne ja katsotaan, että vitsi sentään, että ihana upea sävy sulla edelleenkin, me tarvitaan kiiltoa, niin me voidaan ottaa sieltä demipuolelta. Me voidaan käyttää joko ihan jotain demisävyä, otetaan nyt vaikka sitten 6/7 tai 5/7, tai sitten ihan 0,0 eli clearia
käytetään sitä yksi osa post color treatmentia ja yksi osa 1,9% hapetetta. Ja näin me saadaan tuotua se kiiltopalvelu asiakkaan latvaan ja pituuksiin esimerkiksi. Tämä vaikutusaika voi olla 50 minuuttia, taaskin vähän riippuu, että mitä tehdään, mutta tämmöinen kiiltopalvelu jopa 5 minuuttia saattaa riittää. Että näillä me pystytään tekemään, me pystytään skaalaamaan. Kaadus ajattelee niin, että se on tehnyt kompaktin värivalikoiman teille. Eli että siitä samasta tavallaan niin kuin väriskaalasta te pystytte leikkimään niin, että varsinkin jos on pienempi yritys, yksinyrittäjä, kevytyrittäjä tai sitten toiminimellä tekee niin, että se varastointi ei olisi kauhean suurta. Että te pystytte niin kuin pienemmällä värivalikoivalla niin pelailemaan niitä eri palveluja. Täältä te saatte niin kuin hyvin sitten samasta tuupista irti niitä erilaisia värikokonaisuuksia. Mutta tosiaan niin kun ihmettä, että mikä toi, niin siellä vielä kertauksena, niin tosiaan Kaaduksen jälleenmyyntipuolella siellä on kaksi. Siellä on Color Radiance Conditioner, mutta tämä Color Radiance Post Color Treatment oli se, jolla sitten tehdään näitä glossit ja glazittejä. No sitten muutamat vielä suoravärituotteet, jotka Kaadukselta löytyy, niin on näitä Toneplexit. Eli Toneplexillä saadaan sitten näitä jälleenmyyntisävyjä tai sitten saadaan tehtyä sinne pesupaikalla joku rose gold vielä vähän suoraväripuolelta, niin sävytys, totta kai jälleenmyyntiin, kaikki silver-tuotteet, sieltä löytyy noin Pearl Maski ja Pearl Shampootet, jotka sitten ylläpitää upeasti sävyjä kotona. Mutta mikä näissä Toneplexissa on vielä ekstrana, että se ei ole vain värinaavio, vaan se on myöskin Plex-tuote. Eli te saatte asiakkaalle jälleenmyyntiin sekä jälleen rakentavan, keratiinia ja kosteutta vahvistavan tuotteen, joka samalla sävyttää. Että tämä niin kuin Toneplexin hoitoteho on ihan omaa luokkaansa. Mä itse asiassa tein itselleni käytin rose goldia, joka muuten on siinä, voisinko sanoa, kevyesti viileällä puolella. Että aina kysytään, että onko tämä rose gold, onko se viileä vai lämmin, niin tämä on pikkusen siellä viileällä pohjalla, niin siellä saa tosi kauniin tämmöisen pink coral, mun mielestä ehkä jotenkin sävyn ihanasti upeasti aikaiseksi. Eli neutraloi myöskin mattaisuutta itse asiassa tosi ihanasti. Mutta sitten tulee semmoinen tosi ihana värisävyloisto siihen hiukseen ja se, miten se hoiti hiusta, että kaikki jätettävät voi sen jälkeen jättää, että se ei enää tarvinnut lisäselvityskykyä, vaan se itsessään jotenkin upean naamion siihen hiuksen pintaan. Että todella, jos ette ole päässeet vielä kokeilemaan, niin kokeilkaa ja nähkää itse, että kuinka hyvin se selvittää ja vahvistaa. Eli asiakkaalle jotain uutta siihen sävynaamio-tuotteeksi. Eli näitähän kuluttajat tällä hetkellä käyttää aika paljonkin ja se sävy, niin tuotteet, niiden myynti on räjähtänyt viimeisten vuosien aikana aika tavallakin, koska asiakkaat tekee paljon niitä värjäyksiä siellä kotona niiden väripalveluiden välissä. Eli täältä saatte sitten sen ruusukullan, punaisen, helmiäisen, ruskean. Toi pink, joka siellä nyt kummittelee, sitä myydään vielä Euroopassa, mutta se ei ole tullut Suomeen tällä hetkellä.